7:30 aikaan tänään paikallista aikaa siis täällä ulkona oli aikamoinen paahde. Mä menin tuonne sisälle, siellä ilmastointilaitteet oli viilentäneet saliin, pimeän saliin, jossa satoi. Näyttämöllä satoi. Siellä jyrisi ukkonen. Samassa 6 laulajaa, naista, aloitti laulun. Heillä oli jotakin kansansävelmää, että oli sovitettu heille. Näyttämöllä oli interiööri, joka myöhäisviktoriaaninen iso, olisiko sanoa ruokasaliksi nimetty, jossa oli aito tuli takassa. Ja niitä hirveän voimallisia tunteita, mitä tuossa näytelmässä Rutherford and Son käytiin läpi, niitä säesti yksi ääni. Se oli seinäkellon raksutus. Se oli hämmentävää, vaikka se oli jotenkin aika leimallinen. Mutta kun tuossa dialogissa hiljaisuudella, puhumattomuudella oli niin iso rooli, niin se kellon raksutus oli jotakin aivan mykistävää. Mä oon ollut taas yhden illan tuossa Betonikolossissa ja sanon, kun sanonut kerran ennenkin tämän talon kohdalla aika monta kertaa ja Pohjankartanon kohdalla ehkä pitää sanoa vielä useammin ja Barbicanin on siis se, että nämä betonikolossit, jotka on karuja ulkopuoleltaan, niin kyllä ne on sisältä jotakin aivan selittämätöntä. Mä raahaudun tuonne saliin 3/4 kuolleena, mä oon ihan älyttömän väsynyt. Mutta mulla on nyt semmoinen olo, että mä olisin taas vähän elossa.